Hei ja tervetuloa valmistamaan meidän kanssamme herkullista ruokaa hauduttamalla. Mikko, mitäs tämä hauduttaminen oikein on? No en minä tiedä, mistä hauduttamista sinä nyt oikein kyselet, mutta minä ainakin haudutan kaikki ruuat tällä aromipesään. Ahaa, tosiaankin, eikös tämä olekin se laite, jolla valmistat ruuan kuin ruuan ilman sähköä, vai mitä Mikko? Joo, totta. Puhut Puluseni. Aionkin tässä nyt hieman demonstroida, että kuinka tämä aromipesä oikein toimii. Oikein hyvä Mikko. Tällä kertaa aionkin valmistaa tällaista tavallista kotiruokaa. Tässä minulla on täysin valmiiksi paistetut lihapullat ja sitten tässä on lihapullakastike, jonka olen juuri äsken valmistanut. No mutta nuohan ovat täysin valmiita. Ei kai niille tarvitse tehdä enää mitään. Mäpäs sinä Puluseni varasta koko souta. Kysele vaan äläkä huomioi. Elikkä nyt sekoitan nämä ainekset keskenään ja laitan ne aromipesään. No kuinka kauan niiden sitten pitää tuolla pesässä hautua? No ainakin 6 tuntia. Näin säästänkin todella paljon aikaa ja vaivaa. Mutta eikös tuossa ajassa ehdi jo tulla nälkä? Juuri sen vuoksi aromipesään onkin painotettu kannen alle muutaman grillin puhelinnumero. Nerokasta, mutta mepäs jäämme Mikon kanssa odottelemaan ruoan hautumista ja sillä aikaa voimmekin kerrata lihapullakastikkeen reseptin, vai mitä Mikko? Joo. No niin, nyt ruoan pitäisikin olla valmista vai mitä Mikko? Kyllä vain. Niin kuin huomaat, aromipesän käyttö on todella vaivatonta ja mikä parasta se säästää aikaa ja vaivaa. Katsotaanpas nyt kuinka herkullista ruokaa aromipesä sisältääkään. Mutta nuohan ovat aivan homeessa. Juu, mutta ei se mitään. Onhan tämä niin vaivatonta ja säästää aikaa, että pakko kai tässä jotain huonoakin on ollut. Nyt sinun ei tarvitse enää vahtia ruokaa, sillä se ei pala pohjaan eikä sinun tarvitse jättää uunia päälle. Sillä aromipesä hauduttaa ruoan kypsäksi ilman ulkopuolisia energianlähteitä. Soita ruudussa näkymään numero ja tilaa täysin kotimainen, halvalla lapsityövoimalla valmistettu, kestävä ja helppohoitoinen aromipesä hintaan 295 markkaa. 2 kappaletta hintaan 190 markkaa tai 3 kappaletta 175 markan yhteishintaan.